sanonut näin. Meillä on oikeus, että potkit näitä tavaroita täällä. Se on niinku... Miksi sä potkit täällä näitä tavaroita? En minä tiedä. No et nyt ainakaan hyppää niitten päälle. Hyppään. Näyttää hyppää. Ei niitä saa rikkoa. Niin. Se maksaa. Miksi sä heitit sen maahan? Miksi sä heitit sen maahan? Alkaa itkeä kohta. Mennä katsoa sun äitille. Niin. Päästä siitä irti. Se ei oo sun. Se ei oo sun. Ei oo sun auto. Ei se oo kyllä auto. Se on sun lauta. Päästä siitä irti. Jee, lapio. Mitä sä nyt lapiolla teet? Tapaksi sen. Syöksä... Okei, mun pitää mennä bussiin. Nyt tää rupee rakeamaan täällä. Tää rupee terrorisoimaan paikkoja täällä. Terroristi! Mitä? Onks ES hyvä? Mitä te sanoitte? Terroristi! Mikä sanoo? Tai siis se toinen sana. Ai ei. ES. Onks se hyvä? Ei vaan se toinen sana. Terroristi. Ei. Rakee. No mikä? Ei kuulu sulle, miksi toisitte lähteä ilman tällaista? Koska sillä ei oo semmoista. Se on köyhä ihminen. Se asuu sillä alla. Niin, muumia ei saa. Onko sulla 2? Joo. No niin. Ei kun ne on molemmat mun. No voi. Tuo on mun. Sit on. Sen mä hypäsin. Elämä se ei ollut luokaa. On. Missä? Kaupassa. Asuuks te kaupassa? Joo. Joo. Me omistetaan kauppa. Entäs päiväkodissa? Ei me päiväkodissa, se on ihan paskapaikka. Siellä on rotti ja hometta yleensä. Niin. Seinissä. Meidänkin päiväkodissa oli, se jouduttiin purkaa. Oliko sillä... Mitä sä nyt rikot sun potkulaudan? Se on vielä kallis. Sä et saa uutta. Kato, että kävinkö mä tein. Mitä kävi? Ei se tapahtunut yhtään mitään. No mitä sä potkit ja lyöt sitä? Milaik! Koska sä rupeaa hakkaa meitä? En hakkaa. Et koske! Et koske! Nyt sä kaaduit! Kato, se kosti sulle! Noin ei saa tehdä, ei saa, siinä on varasto, siinä on turvajärjestelmä, sitä ei voi varastaa. Katsotko, mä pystyn ruisimaan tällä. Mä pystyn ruisiin tällä. Tiedätkö mitä on ES? Kato, mä ruisin täällä. Oi Ootko kauhean. maistanut ESää? Onko se hyvää? Oh. Se maistuu ihan lipuulle. Ai, ripuli on hyvän makusta vai? Okei, mennä siitä portaista alas. Uskalla te tehdä täysillä yksin. Millä? Näytä uudestaan. Me tarvitaan parempi esimerkki. Nyt sä taas kaaduit. Se on jälkivaikutus siinä varastamissysteemissä. Niin. Nyt meidän pitää lähteä tarvitsemaan. Eikä pidä. Minä lähden. Mä menen kyllä kotiin. Okei. No mene kotiin. Mekin mennään kotiin. Ei kun sillaalle. Me mennään sillaalle. Niin kun me asutaan. Me asutaan tuolla sillalla. Tuolla meidän koti. Se on se silta. Se on silla. Mä haluaisin jäädä tänne Teijon. No miksi et sä jää? Mä haluaisin jäädä tänne Teijon. No miksi et sä jää? Miksi et sä jää tänne meidän kanssa? Lähdetään nyt sillalle asumaan. Me juodaan sieltä lasoliiniä. Mitä? Ei mitään. Onko se maata ja lattia? Joo. Entäs se... Onks toi sitten tullut teidän kaattoon? Joo.